No niin, hyvää päivää, lyhyt video. Viime ajokaudella, ihan siinä loppupuolella, niin mä onnistuin 10 vuoden harjoittelun jälkeen kaataa tuo mun Bemarini. Ja se kaatuminen kävi sitten sillä lailla tietysti, että paikaltaanhan se kaadetaan, mitäs muutenkaan. Tällä kertaa kävi sillä lailla, että kone oli kylmä, mä olin lähdössä menemään ja tuossa ihan omalla pihalla ja takapyörä oli vielä vähän tuossa laatoituksessa päällä ja sitten siinä on semmoinen katukäytävä reunakivi ja sitten etupyörä oli siinä jo alempana ja pyörä vähän vinossa ja sitten moottori äkkiarvomati pysäsi siihen paikkaan, kun se oli kylmä. Ja sitten mulla huito vasen jalka tyhjä ja sitten just se sadasosa sekunnin, kun olisi tarvinnut ottaa kiinni ja hidastaa sitä kaatumista. Ja sitten oli vähän tyhjää puukenkääli ja sitten mentiin. Tämä toinen peili vaurioitu siinä sitten. Et tästä meni tämä peili ihan niinku rikki, että tämä iskeytyi. Kun se on tässä tälläin rungoskiin, tässä runko on niinku täällä, niin se on iskeytynyt siitä irti ja siitä tuli tommoset pienet skraidut tähän. Tähän peiliin sitten ja mä nyt sitten selvittelin erilaisia vaihtoehtoja, että mitä tässä niinku olisi pitänyt tehdä ja katselin, että jos tämä nyt joku maalaa uusiksi tästä näin maaleineen ja kaikki ne lakkoineen, mitä siihen sitten menee tjubehöörein, niin se on semmoinen varmaan parisadan juttu ainakin. Ja sitten tästä tämä peilipaskan vielä ja sitten tästä nämä sisuskalut on niinku rikki. Tämä peili on rikki, sitten tämä pohja, missä tämä on kiinni, tämä on vääntynyt. Ja sitten jos tämmöisiä ostaa uusia, niin sitten neuvokset, että kannattaa katsoa, että kun täällä on näitä tämmöisiä kehiä kolme. Tuossa on yksi, tuossa on toinen ja tässä on kolmas. Nämä tulee niihin tappeihin, kun tämä lyödään niin kuin tavallaan, tai siihen moottoripyörän runkoon kiinni. Ja se on vähän semmoinen väkivaltainen toimenpide, kun tämä pistetään ja otetaan pois tästä. Ja nyt jos tämmöistä ostaa uutta, niin kannattaa, tai ostaa purkuosaa, niin kannattaa katsoa se, et näissä on tämmöisiä klipsui näistä, jotka tavallaan niin kuin, vähän niin kuin jousii ja sitten tässä menee tämmöinen rinkula tuolla sisällä. Niin kannattaa katsoa, että kaikki ne klipsut on suoria ja ehjiä. Ja tässä on kaksi ihan ok, mutta tosta puuttuu yksi. Ja tämä on ihan romu niin kuin tämä osa. Että kyllä se nyt jollain tavalla, noin kahdella tapilla ja pyhällä henkellä pysyy sen jollain tavalla kiisiin pyörässä, mutta tämä on romu käytännössä tämä juttu. Eteen tulee se juttu, että mitä sä sitten teet. No mä ajattelin, että loppujen lopuksi mulla kävi sit niin, että mä otan tämä, pelkästään tämä ulkokuori on niin kuin se, mitä mä käytän ja kaikki muu lähtee menemään. Mistä sä saat toisen samanlaisen? No sä voit ostaa kiinalaatuun uuden sit, niitä näköjään myydään näihin RT:ihin. Mutta mä sitten tietysti ajattelin, että mä yritän jostain etsiä purkuosaa, minkä sit löysinkin. No Suomessa semmosia ei tietenkään löydä, mutta sit semmosia löytää ulkomailta. Ja sitten kun sä etit näitä ulkomailta, niin sitten semmoinen tietysti löytyy ja sä katot tietysti siitä kuvasta, että no niin, kato, onpa hieno sivupeili, että peili on ehjä ja ei mitään. Mä en löydä tästä niinku, no tossa on pikkunen skraidu, että tossa on ottanut johonkin niinku, tää on niinku ihan niinku vasen reunapyörää, niin se on vähän johonkin ottanut. Ja sitten se kiva juttu, että kun sä vertaat näitä, katot kuvasta ensin, että no niin, no nyt löytyy sama värikoodi ja toihan menee heittämään paikalle. Ja sitten kun sä laitat nämä vierekkäin, niin tää ei tietenkään kameras varmaan kovin hyvin näy, mutta täsmää se nää niinku ihan selvästi. No nyt näkyy aika hyvin. Nämäpä ei olekaan ihan samaa sävyä. Joka tarkoittaa sitä, että mä en tee täällä ulkokuorella mitään, mutta mä otan tää koneisto vaan tästä ja pistetään vanha paikalle ja elää sit tuo skraidu kans, kun tossa on. Katsotaas millään enää saa purettua. Niin, tämä mä olen tää uuden sen verran tarkistanut, että tässä on kyllä kaikki niinku ihan ok. Nyt täytyy ottaa tämä musta osa ja nämä kaikki pois tästä ja tuo vaihtaa nämä kesken. Se ei kun tarviiko mun sitä osaa ottaa ollenkaan pois. Katsotaan millain käy. Aloitetaan tästä rikkinäisestä. Sen mä huomasin kans, että nämä ruuvit oli erilaisia. Tässä on Philipsi kakkosia, nämä kolme ruuvia ainakin kun täytyy ottaa kiinni. Tässä toisessahan on jotain. Nämä on jonkinnäköisiä torkseja, mitä tässä on. Ei mitään käy, onko nämä alkuperäisiä tai onko nämä alkuperäisiä. Koska mä tiedän, että tämä mun pyöräni on edellinen omistaja sanoi, että se on hänen aikaan kipattu kerran kans. Mä en nyt muista, oliko se tällä puolella vai toisella puolella, mutta silloin siitä oli kaskolo korjattu. Oikein niin kuin useammalla tonnilla. Nämä on jotakin puuruuve, jos pitäisi oikein arvata. Niin ei sentään. Siitä lähti yksi ja tuot lähtee toinen ja mä katsoin, että ne oli sen verran ruosteisen värisin nuo ruuvit, että mä otin oikein kunnollisen ruuvimeisseli, joka puree hyvin näihin. Siinä on toinen ja
tosta varmaan kolmas sitten. Tuo neljäs ruuvi tuossa taitaakin on semmonen, että se pitää tota vilkkuasetelmaa paikallasi, joten mahtaako mä tarvitse ottaa sitä ollenkaan. Jaha, tää lähteekin tästä ihan vaan tällä ottamalla. Tää on se, minkä mä tästä nyt sit otan. Ja tämä tosiaan on romu tämä osa. Katsotaas tota. Tuo varmaan saa erikses tuo. Katsotaas tosta toinen ruuvimeisseli. Niin tässä on tämmösiä muoviklipuja täällä, niin mä en oikein, että täytyy olla vähän varovainen, kun tosta lähtee noin peilisirpaleet, ne on se lasi, niin jos noit nostaa noit, täällä on mustia klipuja kaksi tosa, noin toinen ja tuolla toinen, niin jos niitä tosta varovasti jää, kato, mä väänsin heti se poikki. Näitten kanssa saakin olla tarkkana. Niin saanko mä sen jotenkin työnnettyä täältä? Kyllä se näköjään pienellä taistelulla siitä irti saa, mutta tuo, tääkin jo, se näkee tästä, että tää on niinku, tää on muotoutunut, tää on niinku mennyt pilalla tää muovi tästä, että se on lohjennut tosta, tää on vääntynyt tähän, tätä ei varmaan, ehkä se jos sitä lämmittäisi, niin se voisi saada takaisin, ettei tarvis ostaako tuo peililasi vaan tohon. Jos haluais niinku, että jos peili on vaan mennyt rikki, niin tuo, siitä sais. Sitten mä katson tän sisällä, täällä on päivämäärä, koska tää on tehty. Tässä on 29.12.2001. Mä voin heti suoraan kertoa, että tää ei ole alkuperäinen osa, koska moottoripyörä vuosimalli on 1998. Tää on vaihdettu kans siinä silloin, kun se on kaatunut edellisen kerran. Nää mustat klipput, tää kehä näitä klipuja, mitä tässä on, niin nää, no niin joo justiin. Nää menee sit näköjään heti eteen. Tää on varmaan vähän niinku kertakäyttöneet. Mä en tiedä, saako tätä peiliä sit tuo muovi kans vai mikä on, mutta tämä on lujempaa tekoa, tämä varsinainen säätöyksikkö täällä näin. Tuli ostettua Saksasta läjä ruuvimeisselle, kun sai niin halvaa. Tai siis ei niitä halvaa saanut, mutta tuo paljon halvemmalla kuin Suomessa. Nämä on laatutyökaloina vera ruuvareit. Ja tota, saksalainen pyöräkato, niin täytyy olla saksalaiset työkalukki. Noi, matka jatkuu. Tässä on muuten hyvin tehty. Tässä on pikkusen näköjään rasvattu näitä ympyröitä tässä. Kunhan ei liikaa pistä, koska niin kuin tästä näkee, niin kyllä ne vähän paskaa kerää. Noin, hän lähtee sitten sieltä. Nyt on semmoinen, että mun täytyy vähän putsata ja imuroida tätä ennen kuin mä pistän tuo uuden sisusta tähän. Hyvä se on. Noin se siellä sitten olisi. Taidan kyllä laittaa nämä Philipsin ruuvit tähän takasko. Jos noissa toisissa on eri jenka, niin sit mä teen tuho niitä jenkoja tästä vähän. Siin se olisi. Ei muuta kuin pyörää takaisin. Tuossa muuten pöydällä näkyykin seuraava projekti, kun täytyy pemari tehdä, mutta täytyy vaihtaa jarrunesteet. Sitten en kyllä tee sitä tässä videossa, mutta varmaan seuraavassa videossa. Siitä on muutama vuosi, kun mä en vaihtanut noissa aika taas. Mutta noin niin kuin muuten, niin tämä vaikutus olemme tässä, ei muuta kuin tietä.